No niin, tämmönen homma on sitten, että niin elokuviin on tulossa ensi iltaan sitten uusi Karate Kid, niin kummalliselta kuin se kuulostaakin. Elikkä Karate Kid Legends. Kyllä. Joo. Ja sen kunniaksi sitten otettiin tehtäväksemme sitten Abassin kanssa katsella kaikki nämä 3 alkuperäistä Karate Kidia, oikeastaan 4. Ja sitten puhutaan vielä, Abassi on nähnyt ton Cobra Kai-ohjelma. Ja sitten mennään sitten, kun näet tämän videon, niin sitten sen seuraavana torstaina tulee sitten Karate Kid Legends-arviomme sitten. Mutta siis tällä hetkellä emme siis ole vielä nähnyt Karate Kid Legendsia kyllä. Mutta nyt aloitettiin sitten ihan ensimmäistä Karate Kidistä. Ja meillähän oli tässä tämä taisi olla Super Heavy Valruksen lahjoittama custom kansilla varustettu Karate Kid Trilogia-versio Blu-ray sitten, että tästä aloitettiin sitten, että oikea kansihan on tässä. Mä pistän arvostelun takia tämän oikein kannan nyt kuitenkin, vaikka tää on kyllä tosi hieno tää kurkipotkukersa kansi, mutta pistetään nyt näin niinku selkeyden vuoksi tämä alkuperäinen kansi ja näin. Niin, ensimmäinen Karate Kid valmistui vuonna 1984. 84 kyllä, ja mä puhuin tuossa 84 vuoden lähetyksessä tästä jonkun verran, katsoin sitä varten sen uudestaan tämän ykkösen, mutta nyt sitten katsotaan nämä kaikki 3 peräkkäin. Ja tämähän lähti koko Karate Kid siitä, kun tämä tuottaja Robert A. Weintraub niin oli nähnyt jo uutisena, että oli joku 8-vuotias killi oli ollut kiusattuna ja näin, ja sitten puolustautui sitten kiusaajia vastaan opettelemaan karatea. Mutta samaan aikaan oikeastaan sitten kävi niin onnekkaasti, että tämä tämmönen Sally, jonka nimi oli se käsikirjoittaja, se Robert Kamen. Niin, Robert Kamen oli tehnyt itsestään niin kuin omaan kokemukseensa perustuvan käsikirjoituksen, ja hyvin samanlainen tilanne, että niin kuin oli ollut nuori jätkä, joka oli kiusattu ja sitten opiskellut karateeta, teki sitä kässäriä. Yhdessä nämä sitten yhdistivät voimansa sitten ja loivat sitten tämän Karate Kid ensimmäisen, ja kyllähän tästä tuli niinku ilmiö. Joo, ohjaajaksi hän valikoitu Rockin ohjaaja eli John G. Avildsen. Kyllä, joo. Joo, ja voisiko sanoa, että Karate Kid oli sen vuoden ehkä semmoinen suurin yllättäjä? Suurin yllättäjä, siis hirveä hitti, että sen vuoden menestyksekkäimpiä elokuvia. Että 8 miljoonan budjetilla tämä leffa toi 130 miljoonaa takaisin, ja sehän oli taattua, että jatko-osia tulee ja kaikkea muutakin kyllä. Mutta kyllähän voisi sanoa, että näissä on hirveästi yhtymäkohtia kyllä Rocky-elokuvaan. No onhan tämä on teineille suunnattu Rocky-tarina. Eli siis tämä kertoo sellaisesta Daniel LaRusso-nimisestä jätkästä, joka muuttaa äitinsä kanssa New Jerseystä Los Angelesiin, ja siellä sitten tämä niin sanotusti kotouttaminen ei menekään ihan putkeen, vaan paikalliset kovikset sitten ottaa hänet vähän niin kuin silmätikukseen ja alkaa semmoinen kiusaussarja vähän niin kuin, että alkaa vähän niin kuin toisiaan nokittelemaan siinä, ja sitten pahasti turpansa saaneena, niin heidän talonmies Mr. Miyagi ottaa sitten hänet vähän niin kuin suojiin ja alkaa opettamaan hänelle karatea, ja pahisten kanssa välit sitten hoidetaan turnauksessa. Joo, kyllä. Eli siis tässä oikeastaan se juoni on. Ja sitten siihen ympärillä on ympätty vielä sitten tämä Elizabeth Shuen esittämä naispuolinen hahmo, joka sitten tulee tämmönen romanssi tämän Daniel LaRusson kanssa sitten. No, niinhän siihen, Danielson. Niinhän siellä high schoolissa tuntuu tapahtua. High schoolissa tapahtuu kyllä, ja Johnny jengeineen tekee kusimunatemppuja ja Daniel tekee myös kusimunatemppuja takaisin. Ja se on, siis tässä ei ole mitään uutta tässä tarinassa, ja tämä on nähty miljoonan kertaa, mutta oikeastaan se, minkä takia tämä toimii, niin koska tämä on tehty, tämä on tosi virtaviivainen tarina, ja tämä on mielenkiintoiset hahmot, ja mun mielestä aina tämän elokuvan sydämen ja ytimen luo sitten tämä Danielsonin ja Mr. Miyagin suhde. Joo, ja se on oikeasti tosi koskettava ja tosi niinku, sä tunnet niiden. Niillä on kemiaa. Kemiaa siis silleen, että siis se toimii todella hienosti, ja se Mr. Miyagilla on oikeasti
koskettava ja surullinen tarina hänen taustalla, mitä hän on sinne päätynyt. Ja... Vähän niin kuin jos verrataan Rockiin, niin ei mullekaan ensimmäisenä tule mieleen Rockissa se, niin kuin se itse niin kuin matsi, vaan siis se Rockin treenaaminen. Siis se matka siihen matsiin. Matka, joo, kyllä. Tässä on ihan sama juttu, että niin kuin se, mutta tämä ei, niin kuin, se treeni ei ole ehkä tässä niin samanlainen, niin brutaali, vaan tässä on ehkä tämmöinen spirituaalinen treeni sitten sekä että niin kuin Danielille ja Mr. Miyagille. Nämä niin kuin, toinen toisiaan niin kuin, ruokkii vähän toisiaan Kyllä. tässä niin kuin, niin kuin, elokuvan ajan. Ja sitten tämä on vaan höystetään sitten se lopun karate-matsi siinä. Joo, siis ja Joe Espesiton You're the Best Around -biisin vauhdittamana, niin se on vittu, ton parempaa biisiä mä en oikeesti keksi. Joo, siis niin yksi minkä takia mä oon ihan varma, että tää, paitsi että Mr. Miyagi ja toi Danielin ystävyyssuhde, mutta minkä takia tämä elokuva oli niin menestyksessä, tässä on helvetin hyvä soundtrack. On. Paitsi Bill Contin musiikit, mutta myös sitten on sen aikaisia hittibiisejä. Kyllä. Tai ainakin mistä tuli hittibiisi. Bananarama, sitten Joo. Cruel Summer ja kaikkea tämmösiä. Niin tässä huokuu tämmönen lämmin kasari niinku meininki ja siis ei syyttä, niinku, tää on monelle tosi rakas kyllä. Niin ja siis mulle todella rakas. Mä en edes muista kuinka moneen kertaan. Mä oon tän ykkösen ja kakkosen siis käynyt Katriinaan leffateatterissa kattoo. Niin, ja sitten, Virossa sitten vielä naapuri oli nauhoittanut sen telkkarista joskus. Niin me käytiin sitten muina päivinä katsomassa sitten hänen videosta sen. Joo. Eli siis Herra Jumala, mä oon tän nähnyt. Siis mä veikkaan, että sä et oo ainoa Niin. tässä. Mulla toisaalta niin kun, ei ehkä ole välttämättä niin vahvaa nostalgista siitä, että siis mä oon varmaan niin kuin ekan kerran nähnyt, niin siis tullut joskus telkkarista, jos 3:lta tullut ja sitten se on katsottu sitten sellaista, mutta en mä kyllä muistaakseni pitänyt tätä mitenkään niin kuin kauhean niin kuin uraa uurtava tai mitään. Ihan jees, ihan jees. Ja siis kyllä tää on mun mielestä ihan jees vieläkin kyllä. Ja siis ehkä enemmänkin nykyään kun tätä kattelee, niin siis tästä huokuu nimenomaan tää kasariestetiikka niin vahvasti ja se on oleellinen osa tätä leffan viehätystä kyllä. Niin. Martin Kove näyttelee tässä. Eli siis Martin Kove on semmonen B-luokan action-jäbä. Niin ja tässä se näyttelee sitä Cobra Kain oman tämmönen karate-klaanin. Se on perustanut tämmöisen Cobra Kai-nimisen karate-klaanin sitten. Ja tätä samaa nimeä hän kantaa sitten tää TV-sarja spin-offi sitten. Joo, se Cobra Kai-nimihän tulee siitä, että Martin Kove oli niinku Vietnamissa sotilaana oli siellä ja niillä oli semmoinen komentaja siellä. Siis Cobra Kaista me nyt puhutaan, niin niillä oli semmoinen kusipäinen komentaja, joka oli ihan samanlainen kuin tää mikäs tän hahmon nimi nyt oli, siis muistaaksä yhtään mikä se oli se Martin Koven esittämä hahmo. No kuitenkin se on mulle aina Martin Kove. Niin, se oli kuitenkin, ne oli semmoisessa, ne joutui semmoisella vankileirille, missä ne joutui tappelemaan semmoisen pölkyn päällä, missä oli semmoinen monttu pohjalla, mikä oli täynnä siis käärmeitä, kobria. Ja hän siitä sitten keksi itselleen Cobra Kai. Oman kokemuksensa kautta sitten Cobra Kai nimen. Se on aika sellainen pelottava jengi kyllä. Varsinkin tää Martin Koven uhoaminen, se justi, että niinku viha on tärkeää, kostaminen on tärkeää, finish him. No pain. Joo. Ja siis tämmöisessä elokuvassa pitää olla hyvät pahikset. Ja sitten on se Johnny, mikä on siis se William Zabka. Niin, William Zabkan esittämä tää kovis, joka sitten joutuu lopussa vastaan. Joo. Tai kenen kanssa koko ajan se biifi on. Niin, siis Cobra Kai keskittyy tähän William Zabkan esittämään Johnny Lawrenceen, joka sitten alkaa ottaa yhteen tämän Daniel LaRusson kanssa siinä Cobra Kaissa. Puhutaan siitä sitten lopussa sitten, mutta niin kun, jos pysytään tässä elokuvassa, niin siinä on hyvin tehty justiin nämä pahikset, jotka niin kun on oikealla tavalla uhkaavia tällä, mutta niissäkin on myös semmoista inhimillisyyttä. Sitten lopussahan toi alkaa sitten, että Johnny vähän epäilee, että onko tämä Martin Kove nyt sitten kuitenkaan oikeassa, kun se haluaa sen, että okei, rampauta se, siis siellä lopussa potkaisee sweep the leg off. Sweep the leg ja näin. Mutta niin se edelleenkin, niin siis se, en mä tiedä, ei siinä kyllä mun mielestä, mä en saa mitään niinku samanlaista niinku semmoista niinku, tiedätkö, jännityksen tunnelmaa siihen loppukähyyn kuin mitä vaikka niinku Rockin lopputaistelussa on. Ja, mutta kun ei tää niinku ole mun mielestä niinku kamppailuelokuva tai taisteluelokuva, vaan nimenomaan tää ystävyyselokuva. Siis tää on ystävyys. Siis
pääosassa on mun mielestä Mr. Miyagiin ja sitten Danielsonin niin kuin ystävyys ja sitten etenkin se Mr. Miyagin mystisyys on myöskin tosi isossa osassa. Että... Joo, ja se oli hyvä ratkaisu, kun siinähän oli meillä oli puhetta tuossa filmin aikana, että tuotantoyhtiö meinasi leikata sen kohtauksen pois, missä Mr. Miyagi ryyppää ja sitten kerrotaan sen taustaa siis siitä, että ilmeisesti hänen vaimonsa on kuollut niin kuin amerikkalaisilla niissä japanilaisleireillä sitten, että niin kuin, vähän tavallaan niin kuin, ei suoraan sanota sitä, mutta vähän niin kuin kritisoidaan myös tätä amerikkalaisten toimintaa niin kuin täällä toisen maailmansodan aikaa. Niin se syventää sitä niin kuin ihan next levelille näin sanotusti kyllä. Joo. Mutta multa siis, tähdet nyt pitäisi jakaa, niin mä annan tälle 4 tähteä. Tässä painaa nostalgia tosi paljon ja se tosiaan, että miten paljon mä ton on nähnyt tai niin usein sen on nähnyt ja sitten se, että ne tuli nämä kultaiset muistot taas esiin sieltä. Että kyllä tuossa oli paljon sellaista niin kuin lapsuuden muistoja tuli mieleen. Joo. No mulla niitä niin kuin sanottu ei ole niin kauheasti, mutta mä annan 3,5 tähteä siis ihan niin kuin hyvien biisien ja kasariestetiikan takia. Mä tykkään siltä, miltä tämän aikakauden elokuvat näyttää. Miten ne on kuvattu, minkälaiset värit niissä on, mitenkä ihmiset pukeutuu, minkälaiset hiustyylit on, minkälaiset musiikkityylit. Ja tietysti tässä oli hieno, kun oli yksi taas tämmönen arcade-salikohtaus, että se ainakin galakapeli näkyy siellä. Se on aina hienoa, kun näissä mennään sinne kyllä. Mutta niin kuin sanottu, hirveä hitti, 130 miltsiä box officessa, joten oli ihan taattua, että... Oliko se budjetti ollut 8 miljoonaa? 8 miljoonaa. Se saatana, se on aikamoinen voitto kyllä, kun ottaa huomioon tosiaan, että tuossa budjetti ei ole mikään kaksinen edes tohon aikaan. Niin, mutta siis siihen oli juttu, että siis tämä oli sleeper hit, eli tuotantoyhtiö ei ole olettanut, että niinku tämä tekee niinku kauheita bisnestä, mutta lienee sanomattakin selvää, että Paramountilla oltiin hyvin tyytyväisiä tähän tulokseen ja nehän alkoi heti suunnittelemaan, kun oli... Se oli noin viikon ollut ensi-illassa. Sitten alkoi niin, että hei, nyt aletaan kuvaamaan sitten Karate Kid 2. The Karate Kid Part 2 tuli sitten 86, eli pari vuotta siinä väliä kului ja sitten siirryttiin vähän erilaisiin tapahtumiin tässä. Mennään Japaniin. Joo. Siellä Mr. Miyagin isi voi huonosti. Niin. Mennään sitten vähän sinne hoitaa. No, Mr. Miyagilla hän on sitten siellä omat ongelmansa, eli siellä se paikallinen Sato-niminen kaveri, setä itse asiassa hänelle. Oliko se serkku vai setä vai? Ei, siis ne oli vaan kavereita, mutta siis tämä Mr. Miyagin isä oli jo kouluttanut sitä oli, samaa. Ne oli tosi hyviä frendejä, mutta sitten siinä tapahtui niin, että nämä molemmat miehet oli rakastunut samaan naiseen ja sitten se, mikä Kyoto vai mikä Kyitö, niin oli sitten sovittu avioliitto, että sen pitää mennä tämän Sato-äijän kanssa naimisiin, mutta Mr. Miyagi oli sanonut, että ei vittu, kun mä menen sen kanssa naimisiin ja tällä. Ja sitten se oli tullut hirveä riita ja sitten nämä parhaat ystävykset oli ajautunut siihen pisteeseen, että ne oli niin kuin, tämä Sato haastoi sen kaksintappeluun, niin kuin karate-tappeluun ilmeisesti kuolemaan saakka. Ja Mr. Miyagi lähti sitten vittuun sieltä Osakasta sitten ja muutti Amerikkaan. No nyt sitten kun se menee tapaan sitten kuolevaa isäänsä sitten, niin eiköhän Sato, se ei ole unohtanut pätkääkään, vaan se on elänyt siinä katkeruudessa niin kauan, kun se siellä Jenkkilässä on ollut. Eikö se voinut lähteä perään hoitaa sitä vihansa vai jotain? Eikö nämä niin vuosikymmenet tässä välissä ole sillä, että okei, se oli aika hyvä frendi tällä ja vittu, se oli kyllä vittumaista, mutta eiköhän paiskata kättä päälle ja niin kuin, tervetuloa takaisin. Ei, se on samaa mieltä, että niin, vittu, nyt me mennään vetää se karate-taistelu kuolemaan saakka. Ja siitähän tämä vittu koko elokuva kertoo siitä, että se tekee ilkeyksiä, niin kuin se on sitten sen... Satolla on oma dojo. Ja sille kuuluu sitten, sille kuuluu kans noita oppilaita, jotka ovat aivan umpimulkkuja. Ne on melkein yhtä pahoja kuin tämä Johnny Lawrencein porukka, melkein pahempi jopa. Nämä jätkä kuuluu vankilaan. Joo, totta kai meillä on siellä japanilainen Johnny on siinä. Niin. Sanotaan sitä japanilaisen Johnny, mä en muista se nimi. Mutta se on sitten tämän Sato on hänen setänsä siinä. Ja sitten tämä Sato ja sitten tämä japanilainen Johnny niin koko ajan yrittää saada niin ärsytettyä Mr. Miyagia siihen niin kaksintaisteluun tällä. Ei se vittu, Mr. Miyagi on niin cool. Se ei anna periksi näin. Kunnes sitten kuvioihin eksyy Kumiko-niminen tyttö, johon sitten Daniel sitten tulisesti niin kuin ihastuu ja samalla ilmeisesti alkaa sitten tämä japanilainen Johnny-porukka niin kuin näkee, että ja sitten alkaa käymään sen Kumikonkin.
En mä tiedä, siis koko tää elokuva menee. Siis tää niinku tuntuu, että tää on niinku koko ajan niinku, ihan koko ajan niinku tuuliajolla. Tää ei oikein tiedä mitä tää tekee, mistä tää kertoo edes. Eli siis lopultahan tää menee niin, anteeksi nyt vähän spoilaa, mutta niinku, siis nää ei ikinä käy sitä karatetaistelua tää Sato ja Mr. Miyagi, vaan niinku tulee hirmumyrsky. Siis, ja ne Mr. Miyagi armollisesti pelastaa hänet kuoleman vaarasta. Ja niin Saton, niin. Sekin on ihan jotenkin paskasti tehty. Siis siinä ei mitään jännitettä koko kohtauksessa. Ei niinku mitään. Tässä elokuvassa ei mitään jännitettä. Missä. Ja tää elokuva keskittyy esittelemään niinku tosi paljon kaikkea niinku japanilaista kulttuuria, japanilaisia tapoja. Mikä mä en oikein usko, että niinku useimmat japanilaiset niinku viettää aikaansa tällä tavalla. Mä luulen, että meillä on myyty semmonen niinku 1,5 tuntia ihan älytöntä bullshittia. Niin, siis niinku, nää on niinku, jotain niinku tosi perinteisiä tapoja, mikä saattaa ehkä jokut vanhukset harrastaa. Just näitä kaikkia, mitä tämmöisiä joogahommia. Niin ja jotain ihme litkua ne joi siinä. Ja. Niin. Joo, ja sitten esitellään kaikkia nähtävyyksiä. Niin. Sitä paitsi tää ei edes ole kuvattu Japanissa, vaan Havailla. Havaijilla, niin. Että niinku kaiken näköisiä tämmöisiä tapoja ja nähtävyyksiä esitellään ja mistä tää kertoo? Sitten kun tää riita on niinku, tiedätkö, soviteltu ja Danielson on rakastunut, sitten tulee se loppukähy ja se tuntuu ihan niinku, okei, tää tulee ihan puskista niinku. Miksi tää japanilainen Johnny käyttäytyy sillä lailla? Siis se kuuluu vankilaan. Hän kuuluu ihan oikeasti ja pitkäksi aikaa sinne linnaan. En mä tiedä. Koska siis se käyttäytyy ihan oikeasti joku vitu sadistiroisto. Siis semmonen kunnon niinku paskakasa. Niinku. Joo. Ja niin myös tää Sato käyttäytyy ihan niinku pikkuvauva. Niin joo, siis ihan niinku. Mikä vittu näitä japanilaisia vaihtaa? Niin. Vois kysyä, joo. Hei, sitten asiasta kukkapurkkiin. Kun ykkösessä meillä on kurkipotku, niin mikä meillä on kakkosessa? Niin. Rumpulyönti. Niin. Jostain syystä tää ei ole sillä ihan samalla lailla ottanut kulttuuriin niin kuin tämmöistä jalansijaa kuin kurkipotku, tää rumpulyönti. Niin. Eikä se mitään muuta kuin Niin se veti vaan turpaan. Vittu, sanonpa vielä sen, että niin kun, okei, mä en oikein usko, että oikeassa elämässä, jos sä haluat niin kuin hyväksi niin kuin kamppailulaji asian tai niin kuin vittu ekspertiksi, mistä tahansa laissa, niin et sä niin kuin sellainen niin kuin opit niin, sitä niin kuin tekemään, kun sä teet tommosia niin kuin, siis tosi niin kuin perusliikkeitä. Joo. Wax on, wax off tai sitten tää, mikä se oli, hio ympyränä. En mä usko, että se niin kuin tekee susta kauhean niin kuin, tiedätkö sä, hyvää kamppailulaji-eksperttiä kyllä. Mutta ja ongelma on näiden kummankin, tai siis Karate Kidin suurin ongelma on ihan ehdottomasti se, että Ralph Macchio ei ole opetellut ihan oikeasti tappelemaan. Sä niin kuin näet sen, että hän on niin kuin tosi kömpelö, mitä hän tekee. Että, esimerkiksi kun William Zabka, se joka näyttelee Johnny Lawrencea, niin hän opetteli ihan oikeasti tähän niin kuin kunnolla tappelemaan ja hänen niin kuin liikkeestä näkee, että nyt on ihan niin kuin, on kyllä karatekoulut käyty. Että. Ja myös Mr. Miyagi, kun se pääsee taisteluhommiin, niin sehän on ilmiselvästi stuntmies. Ihan vittu, se näkee yllättävän ketterää kaveria. Me nyt katsottiin Blu-ray-versio, tää tosiaan sieltä Super Heavy Valtruksesta, mutta mä voisin kuvata, että niin 4K-versiossa sen näkisi niin ihan selvästi. Vittu vielä niin selvemmin. Kyllä joo. Mutta siis joo, kakkosen ongelmaksi muodostuu se, että se on turha. Se on täysin turha. Tää on niin turha. Siis tää otettiin vaan, huomaa, että tää on juosten kustuus. Se on tyyliin kirjoitettu samaan aikaan kuin kuvattu. Että niinku, hei, nyt me ollaan kuvattu nää, nyt me tarvitaan sisältöä lisää, niin hei, pitäisikö kuvata taas jotain japanilaista kulttuuria lisää? Ja siis kun ei tää edes kerro mistään niinku, Karate Kidistä, vaan tää on niinku tän nimi pitäisi olla niinku, Daniel-san ja Mr. Miyagi go to Okinawa. Niin, Okinawa. Niin, siis kun tää on niinku vähän tämmönen sivuseikka, side quest. Niin sen pitäisi olla joku semmonen. Ja sitten niinku tää kolmonen olisi sitten, ainakin mitä muistaisin. Niin virallisen jatkoon. Niin, se olisi Karate Kid 2 sitten. Että tää on niinku se Karate Kid 1.5, niinku semmonen lisäpack, jos sä haluat niinku siihen jotain lisää taustatarinaa näin. Mutta kyllähän se niin vähän kusi sen Miyagin niinku mystiikan päälle. Mä olisin halunnut, että se olisi pysynyt niinku mystisenä kaverina ihan loppuun asti. Ei kaikkea tarvitse selittää ja varsinkin näin niinku... Ja loppujen lopuksi ihan typerää. Ihan typerää. Ja siis,
ihan typerää ja siis tuntuu, että tää on vähän niinku nuoremmille ihmisille. Niin ja sitten se, että kun ykkösessä oli semmoinen kohtaus, missä hän itkee vaimonsa perään, vetää kerran vuodessa tyyliin perseet, että, niinku, että muija kuollut niinku tällä. Niin tässä kakkosessa niin mulle jäi semmoinen kuva, että tää jätkä on ollut kunnon playeri. Niin. Eli se on ilmeisesti lähtenyt sieltä Okinavalta ja sitten niin kun tavannut sen vaimonsa ja se vaimo on kuollut. Mutta sitä ennen se on ollut tulisesti rakastunut tähän Kyikoon vai mikä se nyt oli. Mutta niinku, voihan olla niinku suuria rakkauksia moniakin elämässä, mutta niinku se niinku mun mielestä pilaa vähän niinku, siis sitä arkkia, mikä niinku hienosti rakennettiin siinä ensimmäisessä. Kyllä, samaa mieltä. Joo. En mä tiedä, siis turha elokuva kyllä munkin mielestä, mutta ei tää nyt ihan vailla ansioita ole. Tää on silti niinku ihan kiva. Joo, ja sitten... Niin. Tässä oli mun mielestä melkein paremmat musiikit kuin ekas. No, niin. Sanotaan, tässä oli ihan... Tiedätkö sä tämän biisin, mikä soi tää Kilpilissä? Siis vittu, tässä mennään niin samaa säveltä. Joo. Niin sä mennät tätä Bill Contiin sitä niinku scoreen, mikä on tehty. No joo, kyllä. Joo. Se on varmaan ihan totta, mutta siis tässä ei ollut mun mielestä niin hyviä niitä hittibiisejä. Ei, joo, siis ne puuttuu. Tässä oli se yksi, mikä piti tulla Rocky 3:een, mutta eikö Rocky 4:een, anteeksi. Niin. Se olisi ollut ihan väärä filmi. Se olisi kyllä. Ihan jämä filmi kyllä. Ihan hyvä, että sisänä Art of Firein mieluummin kuin tää. Joo, ihan saatana koska tahansa, mutta niinku, ei tää nyt sillain, kyllä tää nyt kattelee, ei tätä nyt... Siis silloin, jos sä katot Karate Kid 1, niin sä katot Karate Kid 3:nkin, niin kyllä tää nyt siinä välissä pitää katsella niin, sitten varmaan. Totta kai, joo. Mutta niin kun, ei saakeli, vähän niinku mun mielestä harha-askel. Ihan kiva, että ne yritti jotain uudenlaista tässä, mutta mun mielestä ei toimi kyllä. Ei todellakaan. Ja tähtiä multa irtoaa, sano sä nyt eka kun mä sanoin viimeksi. Joo, mä sanon, että ne silti niin kun ihan kiva sinänsä, että niin kun tää jaksaa ehkä katsella ja vähän niinku naureskella, että kuinka tyhmäksi tää on tehty ja kuinka päälle liimattua tää japanilainen kulttuuri. Hädintuskin niin kuin heikko kakkonen. Heikko kakkonen tulee multakin, että tää käppi on niin valtava siihen ekaan ja sit se en mä halua niin kuin alemmas mennä, mutta niin kuin, siis sillä niin kuin heikko kakkonen. Niin. Tiedätkö mikä noissa kummassakin ekassa kahdessa on ollut kivuja? No. Ne on loppunut, niin ne on loppunut. Just näin. Ei ole mitään semmoista prologia siinä, vaan se tai epilogia, vaan se tappelun jälkeen loppuu. Niin, sit tulee lopputeksti. Niin. That's it. Joo. No niin, tultiin tänne sisätiloihin, koska tänään nyt on ikävästi tämmönen vähän sateisempi keli ja on kyllä ollut helvetin spukekevät kyllä tähän mennessä, että niinku ihan satanan paskat kelit on ollut. Siis kaksi siedettävää säätä ollut niin kuin tähän alkukesään. Ja sitten muuten on tullut paskaa taivaalta tai muuten on ollut harmaa. Kyllä, mutta se nyt ei meitä estä puhumasta seuraavasta elokuvasta, eli Karate Kid Part 3 vuodelta 1989. Kyllä. Ja ohjaajana jälleen kerran toimii John G. Avildsen ja sitten hän on, oliko käsikirjoittana, ei ollut enää sama sälly vaan. Ei oli. Tässä oli vielä, Robert Cayman on vielä tässä. Että... Okei. No niin, mutta niin kuin saaga jatkuu. Mutta hän ei halunnut tehdä tätä, sanotaanko näin. Että... Joo, ja ilmeisesti kukaan ei oikein ei halunnut, siis ei edes ohjaaja, ei ainoastaan studio. Joo, ja siis se alkaa itse asiassa siitä, kun toi... Kreese. Niin, John Kreese, eli se äijä Martin Kove, niin ykkösestä palaa sitten uusimaan roolinsa, ja se on niinku saatana katkera siitä, että hänet on hakattu silloin, se Mr. Miyagi ja vannoo koskaan. Tai sitä ei edes hakattu, se hakkasi itse itseään. Niin, hän kokee sen sillä, että häntä kohdeltiin, nöyryytettiin. Ja sitten se menee hakeen apua sitten täältä liikemieheltä. Hänen Vietnam sotilaskaveri, joka on helvetin rikas kaveri ja hänen hyvä ystävänsä ja sitten alkaa... Ja hän omistaa näitä Cobra Kai, näitä dojoja sitten ympäriinsä. Näin. Ja sitä esittää Thomas Ian Griffith. Jos olette nähnyt elokuvan esimerkiksi Excessive Force tai Cracker Jack, niin sehän on tämmöinen vähän niin kuin unohdettu toimintatähti, mutta... Siitä ehkä joskus myöhemmin lisää. Joo, se olisi hauskaa kyllä. Mutta ymmärtääkseni tämä on ollut aika lailla hänen uransa alkupäässä tämä Karate Kid. Ja Thomas Ian Griffith, hän oli tässä 27, kun näytteli tässä. Joo.
Mutta sitten Thomas Ian Griffith jotenkin niin kuin ottaa elämän tehtäväkseen sitten, että niin kuin, häntä on nöyryytetty sen kaveria, niin nyt se sitten menee sitten nöyryyttämään takaisin sitten Miyagia. Miyagi ja Danielson. Danielson, joo. Joo, sitten tää Danielson tapaa uuden vähän niinku tyttökaverin, siis ei ole niinku mitään ehkä romanttista suhdetta siinä sitten, mutta tyttökaveri ja hän myös päättää sitten niinku auttaa Mr. Miyagia sitten perustamaan tämän bonsai-kaupan sitten. Ja siis tässä on vähän niin kuin all over the place. Tässä on kaiken näköisiä juttuja. Mikään näistä ei ole kauhean kiinnostavaa edes. No se ensinnäkin se Thomas Ian Griffithin ja sitten tämä Terry Silver, niin se sitten hommaa kolmen semmoisen kovisjätkän porukan, josta pääjehu on semmoinen kunnon karate-taituri. Hommaa niin kuin omaan porukkaansa ja ne alkaa järjestelmällisesti kiusaamaan tätä Danielsonia siis silleen, että hänen pitää kirjoittaa semmoinen lappu alle, että hän osallistuu karate-turnaukseen. Joo, ja ottaa niin kuin matsia sitten tämän Vidian, sanoisin, että tämä näytteletään Sean Kanan, joka on ehkä tunnettu paremmin Kauniit ja rohkeat. Joo, he vaatimattomasti 1016 jaksoa kaveri näytellyt siinä sarjassa 25 vuoden aikana. Jos haluatte paremmin tietää, jos vähänkin Kauniita ja rohkeita seuraatte, niin hän on se Siilan juoniva nuori kaveri siinä. Joo, siellä sitten nyt ottakaa Kauniit rohkeat haltuun sitten. Kaikki 1000 jaksoa sitten. Joo, ainakin hänen kaikki jaksot. Mutta sehän on tässä vähän niin kuin se pääpahis. Niin kuin, siis semmoinen nuori nouseva niin kuin kilpailija sitten, joka halutaan, että se on turnauksessa Danielsonin kanssa ja voisi voittaa sen turnauksen, joten ja tämän verukkoinen saa sen tittelin ja sitten pystyy perustamaan näitä dojoja. Jotenkin tällä. Niin ja siis, että ne saa nöyryytettyä Danielsonin niin kuin julkisesti. Niin. Että ne huomaat, että oho, ei tämä Miyagi Dojo karate olekaan niin tehokasta, vaan niiden juttu on vielä tehokkaampaa. Se mikä siinä on siis tosiaan se Barnes, jota siis tämä Sean Kanan esittää, niin se on semmoinen, hän on tullut tunnetuksi karateen piireissä niin kuin brutaalisuudestaan ja väkivaltaisuudestaan. Ja hän kyllä on tässä erittäinkin väkivaltainen tyyppi. Ja sanotaan näin, että jos niin kuin leffassa jotkut tyypit varastaa shown, niin se on Thomas Ian Griffith ja sitten Sean Kanan. Se kaksikko on ihan mieletön tässä. Aivan ehdottomasti. Joo, siis tällä Sean Kananilla se jotenkin sellainen hirveän tuima katse kyllä. Ja siis Thomas Ian Griffith taas puolestaan, siis se vetää niin överin roolin. Niin. Se on oikeasti tosi hauska. Niin. Siis niinku enää ei olisi puuttunut se, että on ollut näytetty, että kun se sitä Danielsonia kidottelee, niin olisi näytetty, että hänellä seisoo. Niin sitten, niin, koska se oikeasti meinaa, that's a good idea, nyt me tehdään jotain tosi brutaalia. I kill you now. Niin, siis vittu äijä saa hirveet, että hei, että mä totta kai vittu maailman paras idea, rikotaan hänen nyrkit. Joo, siis niinku ihan täysin mielipuolinen roolisuoritus ja siis se niinku on niinku näitä harvoja valopilkkuja tässä. Ja siis niinku, miten musta tuntuu, että tää, kuten tää edellinen osa, niin tää tuntuu, että tää koko ajan vähän niinku pelaa aikaa. Se täyttää niinku tän niinku tarinan kaikilla tyhmillä jutuilla, tiedätkö mikä tää ei niinku vittu, tää ei niinku tämä elokuva ei tiedä, mistä se kertoo. Onko tämä niinku karate-turnaus edes? No ei se ollut. Ei, siinä siis vaan näytettiin se yksi ottelu. Niin, lopussa. Niin ja sitten tästä leffasta olisi puoli tuntia ottanut pois, jos olisi ottanut ton pansaipuun. Niin kuin sivujuonen kokonaan, joka loppujen lopuksi ei edes johtanut mihinkään. Ja siis, muuta kuin siihen lauseeseen, että tässä puussa on kovat juuret, vähän niin kuin sinun sisälläsi. Niin. Siis tässä elokuvassa oikeasti on niin pitkä kohtaus se, kun ne niin kun laskeutuu vuoren semmoista niin reunaa semmoiselle kielekkeelle, mihin Mr. Miyagi on istuttanut jonkun bonsai-puun. Ja se motiivi on siihen tehdä tämä se, että Danielson haluaa yllättää Mr. Miyagin sillä, että se hakee sen istutetun puun, jotta se voi myydä sen, koska se on ilmeisesti hirveän arvokas, jotta se niin kuin, voi pelastaa sen liikkeen. Ja niin kuin, vittu, se ei ole kysynyt mitään, että mitä sä oot mieltä tästä suunnitelmasta, koska mä luulen, että Mr. Miyagi, että hei, mitä, se vie se takaisin sinne. Mä oon istuttanut sen ja kun se on sellainen spirituaalinen äijä, niin hei, se olisi varmaan myynyt sitä. Vittu, siis ei saatana. Mä en siis tykännyt tästäkään elokuvasta kyllä, paitsi niin kuin, on tää siinä mielessä parempi, kun tässä on tää Thomas Ian Griffith ja nämä tuimat pahikset verrattuna siihen kakkoseen kyllä. Kyllä. Ja sitten
täytyy kyllä sanoa, mitä toi Thomas Ian Griffith sanoi tossa, että leffa oli ihan paska, mutta mä olin ihan vitu hyvä. Mä oon täsmälleen samaa mieltä. Mä en ainakaan itseluottamusta kaverilla puuttua. Mutta musiikit ei ole mitenkään... Se on sitä samaa, mitä niin. tässä on ollut. Mutta ei tässä ollut mieleen painuvia mun mielestä. Siis, siis tuliko sulle yksittäistä mitään? Ei kyllä tullut kyllä. Että... Kun ykkösessä oli se jo The Best Around, mutta tässä ei ollut mitään vastaavaa. Tässä ei tainnut olla mitään hittiä. Joo, ei kyllä tää menee niinku alaspäin. Okei. Hei, mä heitän tähdet tätä Karate Kid 2, niin jos mä annoin heikon kakkoselle, niin mä annan tällä nyt sellainen peruskakkosen. No, mä annan kas peruskakkosen. Mä saa tälle enempää. Mä muistin, että tässä olisi ollut enemmän tätä kalkkunaosastoa. Mutta tää alku olikin. Siihen asti se oli, kun se Ian Griffith... Keskity siihen. Tää keskittyy bonsai-puuhun ja sitten niinku niiden siihen bonsai-bisnekseen. Mutta sitten mua ärsytti se, että miten vitun idiootti tosta Danielsonista tuli. Siis ihan käsittämätön idiootti. Täysin niinku, eikö sillä niinku pikkasenkaan järki niinku pakottanut tekemään. Siis se onnistuu failure after failure, tiedätkö tämän leffan aikana. Ja siis kaikki pystyy viemään sitä. Jos joku sanoo sille, että eikös asia olekin juurikin niin kuin mitä mä sanon. Kyllä itse asiassa on. Ja sitten se menee heti tekemään sitä. Ja sitten toisaalta kun sä sanot toisen asian, niin ei se oikeastaan olekaan niin. Että sä oot ihan oikeassa kyllä. Ihan vitun mäntti saatana. Joo. Vitu 2 tähteä meiltä ja that's it niin kuin varmasti. Siirrytään eteenpäin ja nyt katsottiin oikein vanha kunnon VHS-versio sitten tästä Karate Kid 4, eli The Next Karate Kid, eli valmistui 94. 94 vuodelta ja ohjaus oli semmonen jäpä. Christopher Kane. Joo. Mies tuli tunnetuksi tämmöisen elokuvan ohjauksesta kuin Young Guns. Itse asiassa Young Guns 3 on tulossa lähivuosina ja toivottavasti tulee hyvä. Mutta tosiaan 5 vuotta oli kulunut sitten edellisestä Karate Kid-elokuvasta ja tää tuo sitten uuden hahmon kokonaan, unohtaa Danielsonin ja nyt sitten tähän tulee sitten tämä Julie-san. Jota esittää Hilary Swank. Hilary Swank aika lailla ensimmäisissä rooleissaan sitten, ainakin isoissa elokuvissa. Kyllä. Niin se tulee sitten, se on semmoinen ongelmanuori, jonka vanhemmat on kuollut ja asuu mummelillaan siinä. Sitten sattuneesta syystä Mr. Miyagi on sitten tämän mummelin kaveri ja sitten hän päättää puuttua siihen, kun se on muuttanut Bostoniin tällä. Että okei, tää voi tulla sitten mun tykö asuun, se on joku semmoinen haavoittunut kotka, mistä se pitää vaan. Kummallinen idea. Koulun katolla. Haavoittunut kotka, mistä tämä Julia haluaa pitää huolta, niin se haluaa jäädä Bostoniin ja se sitten näin ollen menee sitten Mr. Miyagin tykö punkaamaan sinne sitten. Ja sitten tietysti Mr. Miyagi haluaa opettaa tälle karateita, koska yllätys, siellä koulussa on sitten tämä kusipääjengi. Mutta ne ei edes mitään kusipäitä, nämä on vittu pahimman luokan raiskareita, raiskareita ja ahdistelijoita, niin siis ihan aidosti. Ja yhden näistä raiskari-ahdistelijan isä on sitten itse Michael Irons, joka on sitten jonkin sortin, onko se koulun järjestysmies tai joku tämmöinen, tai poliisi. Ja samalla paikallinen poliisi kyllä. Joo, niin kuin, okei, siellä on aika vahva joukko niin kuin sitten heitä vastassa ja sittenhän Mr. Miyagi opettaa karateita ja tässä totta kai sitten mennään vähän niin kuin asiallisiin tiloihin, eli munkkiluostari, mikä totta kai löytyy ihan jokaisessa jenkkiläisestä kaupungin kulmalta. Joo, mä oon ihan varma, että Bostonin lähettyviltä löytyy tämmönen linna, missä on jotain kiinalaisia Shaolin munkkeja, japanilaisia munkkeja, whatever. Ja tää niinku karate-koulutus tässä on sitä, että joo, meitä on kiven päällä ja hyppää siitä niinku naamalta. Ihme sirkkahyppy. Niin, hyppää sirkkahyppy tästä niinku. Se on niinku se vittu. Mä en niinku vittu, anteeksi nyt vittu, mutta mä en niinku näe, että esimerkiksi kurkipotkukaan niinku, miten sä et mukaan voi vittu torjua sitä? Miten sä et voi torjua tätä vitun sirkkahyppyä tällä? Se oli ihan peruslenttärihän toi oli. Joo. Ei satana. Ja siinä menee niinku tosi kauan, että tää leffa palaa niinku urille. Ja totta kai siinä sit Hilary Swank esittämä Julia hahmo sitten tapaa boyfriendin siellä koulussa ja sitten menee tanssiaisia. Heitä ahdistellaan siellä. Ja miten sä voit kuvitella, tiedätkö, tämmönen teini-elokuva, miten se niinku yleensä juoni menee, niin tässä on kaikki.
sitten otetaan lopussa tietenkin hättyä ja valmentajat keskenään sitten. Joo, paitsi tässä muuten ei ole nyt edes siis kisaa, turnajaisia tai mitään semmoista, vaan tää hoidetaan ihan katutappelulla. Joo, ja se vähän outo kyllä, että miksi se opetti sitä karatea ylipäätänsä. Oliko se sitten, että se niinku tarvitsi semmoisen henkisen niinku opetuksen vai? No kun siis jokainen näistä Karate Kid-elokuvista yrittää niinku tehdä niinku Karate Kid 1, niinku, ne yrittää niinku saada se Lightning in the Bottle niinku uudestaan ja uudestaan. Ja se Lightning in the Bottle siinä ykkösessä oli nimenomaan se oikea aika, oikea paikka, oikea tyyli. Ja nää niinku se henkilökemia, miten se toi Danielson ja Mr. Miyagi luo ystävyyttä siinä, mutta se on ongelma vaan se, että se on se yksi tarina. Ei sen, se on niin kuin The Karate Kid on siinä. That's it. Siinä ei ole enää enempää tarinaa vittu, kun se kisa on voitettu. Niin. Ja tää on niin laiskaa tää 2., 3. ja 4. käsikirjoittaminen on todella laiskaa. Tehty kaikki mahdolliset kliseet lyöty vaan siihen ja toivottu parasta. Joo, ja näissä on kaikissa tosi paljon tyhjäkäyntiä. Mä oon varmaan maininnut sen jokaisen kohdalla, että taas niin kuin jaaritellaan, niin kuin, tuodaan niin kuin tämmöisiä niin kuin suvantokohtia, mitkä ei oikeastaan palvele niin kuin yhtään mitään niin kuin tässä. Niin siis tässä joo, ja sitten tässä yritettiin vähän huumoria tuoda näiden hassuttelevia munkkien kautta. Ja, että kato, kun 2. ja 3 laskee ensimmäisen 3, ei, niissä on aika vähän voi lasketa huumoria. Kyllä tässä niin nämä munkkiosasto oli ihan sen takia, että saatiin vähän niin kuin hassuteltua. Joo, en mä tiedä. Siis, ja ihan hevon paska elokuva. Ja siis mä en tarkoita sitä, että tää olisi huono sen takia, että tässä on niinku tyttökarate kid, eikä. Siis mun mielestä Hilary Swank on tosi hyvä. Niillä on ihan kivaa niinku sanailua Mr. Miyagin kanssa ja se toimii ihan hyvin. Mutta niin, ja sitten huomaa, että Hilary Swank on niinku valoisa tulevaisuus edessä. Kyllä, todella hyvin näyttää. Ja siis se on semmoista niinku luonnollista niinku semmoista hurmaavuutta ja semmoista karismaa kyllä. Niinku huomaa, että se on niinku semmoinen niinku hyvä soveltuu juuri tämän tyyliseen niinku juttu, mutta se ongelma vaan on se, kun se ympärille ei ole ympätty mitään kauhean niinku kiinnostavaa. Se on niinku se kauhean iso ongelma tässä. Ja yksi iso ongelma, mikä oli tässä, kun katsottiin tää VHS, niin tässä vittu tää oli niinku, tää stereoääni pärisee ihan koko ajan. Niinku, siis vähän väliä menee semmoinen juova keskeltä. Tää ei ole. Yrittäkää ymmärtää, tää on vuokrapoisto. Tää on videokeskuksen vuokra. Mä veikkaan, että tää on vuokrattu aika helvetin monta kertaa kyllä. Mutta niinku, tämä ei ollut mikään 4K Ultra HD kokemus kyllä. Niinku, että niinku, kyllä nykyajassa on jotain hyvääkin, tiedätkö? Kyllä. Joo. Okei, heitä sä nyt tähdet sitten. Todella heikko 2 tähteä. Mä laskeskelin, että se kuitenkin vähän samassa tasossa 2 kanssa. Mutta vitun turhakehän tää oli. Siis tää on semmoisissa kaikista suurin ongelma on se, että vittu käsikirjoitus ei toimi ja ne luottaa vaan siihen ideaan. Tiedätkö, se olisi pitänyt olla sillä lailla, että ei olisi ollenkaan Karate Kid 2. Olisi suoraan Karate Kid 2 niin, että se olisi tää niin kuin Hilary Swank olisi siinä ja sitten siinä olisi niinku tää Thomas Ian Griffith juoni siinä. Niin, se olisi voinut olla mielenkiintoinen The Next Karate Kid. Niinku, nyt meillä on niinku paljon uusia aineksia, minkä kanssa pelailla. Mutta kusipäähahmot mukana uuden hahmon kimpussa. Niin, uuden hahmon niinku kouluttaminen ja saavuttaa se ystävyys. Ja sekin pitää vielä mainita tässä, että siinä missä Ralph Macchio on niinku tuossa ensimmäisessä Karate Kidissä, niin sen ongelmia on se, että se kiusaajengi potkii ja hakkaa sitä. Mutta tässä yksi ongelma tällä on, paitsi että siinä on tietysti raiskausjengi, mutta siis se, että Mr. Miyagi vie sen koulutukseen sillä lailla, että se vie sen lastenhoitajaksi. Niin hyvin tämmöinen stereotyyppinen, tämmöinen tyttömäinen koulutustapa, mutta whatever. Tämä ei ole todellakaan elokuvan suurin ongelma. Ihan samaa mieltä. Mä oon siis 2 vaiheella, kumpi on paskempi.
Kyllä mä sanoin, että tää on ehkä niinku promilleen parempi siinä, koska tää sentään on oikeassa ympäristössä tää. Joo, ja sitten mun mielestä se loppu, kun se jätkä hakkas siinä. Siinä oli vähän jopa, sitä on vähän semmoista ihan oikeinkin väkivallan yritystä. Mutta kato, kun näähän ei ole väkivalta-elokuvia. Ei todellakaan. Siis väkivaltaisin pitäisi noista sanoa, se on 3. Joo. Eli siis... Mutta niinku mun mielestä missään vaiheessa nämä niinku matsit ei ole niinku se juttu, minkä takia näitä katsotaan, vaan ihan muut ansiot, mistä olemme jo varmasti ihan tarpeeksi jo keskustelleet. Mutta täytyy sanoa, että oli hyvää musiikkia. Siinä oli jo, siis Ysäri. M-People ja sitten oli Cranberries ja eli kyllä tässä Ysäriä soi. Ja se muuten hauska myös se huomata tässä, että kun tämähän on tasan 10 vuotta jälkeen tehty ton ensimmäisen, niin kuinka merkittävästi niinku tyylit on vaihtunut joo, siinä. Kyllä. Kuinka niinku yö ja päivä tyylillisesti nämä 2 elokuvaa on, niinku, että musiikit, hiustyylit, muoti, kuvaustyyli, kyllä, kaikki on muuttunut kyllä, vaikka niinku, periaatteessa tekijät on ollut, tässä oli vielä Bill Contin musiikki. Mutta siis periaatteessa 5 vuotta, 89 oli se edellinen. Eli 5 vuoden aikana, niin siis se oli ihan järjetöntä, se oli ihan erinäköinen se kuvakin. Totta kai se voi vaikuttaa, että me katsottiin VHS:ltä, mutta, mutta ei se silleen haittaa. Joo. Mutta näin niin summa summarum, niin kyllä tämä Karate Kid on vahvasti laskusuuntainen niin elokuva-franchise. Ja mä väittäisin, että varmaan paskin niin elokuva-franchise, mitä me ollaan nyt katsottu. Mutta onhan tässä positiivistakin. Mä en ole tosin katsonut tätä, mutta Abasi, tästä on tehty Cobra Kai-sarja. Kyllä. Sä oot ilmeisesti katsonut sen. Kyllä, mä oon ihan katsonut sen kokonaan. Ja se on ilmeisesti parempi kuin yksikään näistä jatko-osista. Kyllä, ja siis mä oon siis sitä mieltä, että siis se on toiseksi paras Karate Kid 1 jälkeen oleva tuote, mitä Karate Kidissä on tehty. Ja siis siinähän on siis juonena, me ollaan niin kuin Johnny Lawrence, eli se, joka otti turpansa siinä 1. Me hypätään sen kelkkaan. Se on kauhean juoppo, se on ryypännyt menee 30 vuotta sen tappionsa jälkeen. Se on elämä ihan päin vittu. Se juo koko ajan ja miettii sitä, että vittu kun mä sain turpaan ja mun maine meni, kukaan ei ole kunnioita mua eikä mitään. Ja sitten se on ihan helvetin kännissä ajaa autoa ja se näkee Daniel LaRusson autokaupan mainoksen. Ja siitä se sitten lähtee se elokuva, että se menee suttaamaan sen mainoksen, tekee kullinkuvan sen suuhun. Ja sitten siitä se sitten lähtee ja Daniel huomaa, että hetkonen mun kuva on sutattu ja sitten se luulee, että se on joku kilpailija ja joku kilpailija-autofirman tyyppi. Mutta sitten selviääkin se Johnny Lawrence. Ja sitten alkaa nokittelemaan. Toinen kerää oman porukkansa ja toinen kerää oma porukkansa. Toinen on niinku Mr. Miyagi-dojo ja toinen on sitten Cobra Kai. Ja sitten ne ottaa se porukat yhteen sitten siinä. Niin montako seasonia siinä? Oliko se 6 vai 7? Mä oon ihan varma. Joo. Eli se on aika pitkä juoksunen sarja. Siis se oli ensimmäiset 2 tehtiin suoraan YouTubeen ja 3 ne teki kans omilla rahoillaan, mutta Netflixi levitti sen. 4 oli sitten kokonaan Netflixin, 5 oli kokonaan Netflixin ja 6 on kokonaan Netflixin. Ja ymmärtääkseni siis about kaikki hahmot tulee. Joo, siis on. 3. kaudessa tulee, siis mä väitän, että jokainen. Niin. Jokainen ihan vähänkin, joka on ollut Karate Kidin aikana äänessä, kaikki muu paitsi Hilary Swank. Joo. Se ei suostunut tulee. Okei. Eli kaikki muut näkyy. Ja mun mielestä yksi parhaista jaksosta oli se, kun se Johnny Lawrence kerää noi omat vanhat kaverinsa. Joo. Kerää kasaan ja totta kai se Lawrence sitä, vittu, se alkaa niille katkella, että voi jumala, miksen piti tulla heittää vedet mun niskaan siellä vessassa. Mä olisin ikipäivänä käynyt sen kimppuun, vittu, sen takia on myös meidän maine meni ja sun muuta. Ja sitten ne jätkät sanoi vielä siellä Lawrencelle, kyllä mekin aika mulkkuja oltiin. Ja sitten se oli semmoinen koskettavin jakso ehdottomasti, koska siinä näki, että ne kaikki oli jollain tavalla kasvanut ja sitten kasvanut ja samalla sitten oli kuitenkin ne edelleen se sama kovisienkin. Ne meni paarista paariin ja aina syntyi tappelu. Ne on kyllä harvinaisen pitkävihasta porukkaa näissä kaikissa elokuvissa. Niin kun, yleensä niin kun ihmiset, tiedätkö, kun aikaa kuluu, niin kun sanotaan kuukausia, jopa vuosia. Ihmiset yleensä niin kun
unohtaa asioita ja siis niin kuin antaa jonkun asian mennä ja niin kuin tulee uusia asioita. Mutta näillä ihmisillä on kaikilla vittu sitä yhtä hetkeä historiassa. Onko se Daniel San ja Mr. Miyakin parival, jotka on ollut niin saatana närsyttäviä, että ne on jäänyt oikein porautunut toisen mieleen sillä, että ei saatana, mä näen noin, mä vittu kostaan jollain tavalla. Siis se on pakko nähdä näin, koska niin kuin ei se muuta mitään järkeä kyllä. No kyllähän toi vitun ärsyttävä olisi, jos tommonen ylilyhyt saatana tappi tulee jatkuvasti. You are not good inside. Joku siis niinku... Se aina joku itämainen viisaus on jokaiseen asiaan. Niin your roots are very tough, like the bonsai tree. Mutta siis suosittelisit varmaan Siis sarja on ihan vitu hyvä. Joo. Siis ensimmäiset 3 kautta on ihan mestarit kamaa. Mä olisin niinku 5 tähden kamaa. Mutta sitten se viimeiset loput menee sillä, että sä huomaat, että Netflix on nyt päässyt käsiksi. Eli nyt on ensinnäkin budjetti alkaa näkyy ja sitten toisekseen sitä aletaan niinku isommille massoille sitten suuntaamaan. Siis onko mä oikein ymmärtänyt, että siis siinä on ihan niinku kiroilua? On. Siis ensimmäisessä 3 kaudessa kiroillaan ihan kunnolla. Ja sitten lopussa ei ole enää? Koska se on teineille suunnattu. Se on K12. Se tippuu mun mielestä Q16 K12 loppu. Onko se jotenkin kiehtova idea sillä, että on niinku tämmöinen tosi tunnettu franchise niinku, 80-luvulta ja sitten se tehdään tolla, että ne samat hahmot on niinku, nyt isoja, niinku aikuisia, kasvanut. Mieti, jos tuossa vaikka poliisiopistosta samanlainen. Niin voisi olla, mutta etenkin siis mut se tutustutti niin kuin William Zabkaan, eli tähän Johnny Lawrencein hahmoon ja sitten niin kuin näyttelijänä se, että se oli kyllä vittu niin hienoja haastatteluja siltä jätkältä. Se sanoi, että kun se oli tehnyt sen Johnny Lawrence-hahmon ja roolin, niin sanoi, että hänen ei tarvinnut enää seuraavan 10 vuoden aikana miettiä ollenkaan sitä, että millaisia rooleja hän tekee. Hän oli aina joku kusipää koulukiusaaja. Vakuutettu siihen rooliin kyllä. Joo, ja sanoi, että se oli ihan niin kuin, hän oli niin kuin alistunut jo kohtaloonsa ja sitten, mutta se Karate Kid oli koko ajan siellä taustalla pyörinyt, että ne oli pitänyt niin kuin tämän Ralph Macchion kanssa yhteyttä, että jossain kohtaa yritetään tätä ja sitten Martin Coven ne sai myös mukaan ja nämä 3 tyyppiä, siis ne kuulemma hengailee melkein päivittäin yhdessä. Joo. Eli ne on niinku ihan niinku siviilissä vitu hyviä kavereita ja sitten ne lähti viemään sitä sarjaa eteenpäin, niin siinä annettiin sille Chrisille annettiin sielu, tarina, uskottava sellainen. Samalla oli tämä Thomas Ian Griffinin se Terry Silverin hahmolla annettiin tosi hyvä sielu, tarina. Että monta jaksoa omistettiin niillä, eli niinku, että miksi niistä tuli kusipäitä ja miksi, että niinku, niihin on kaikissa oikeasti järkevä selitys. No, mä en tiedä toista niinku vastaavaa semmoista, että olisi niinku otettu niinku vanha franchise ja niinku tuotu näitä niinku vanhoina, niinku muutetaan kurssia ihan tolla lailla, mutta niinku kuulostaa ihan mielenkiintoiselta. Se on kyllä. Mä sanoin, että sä tykkäät. Etenkin se Sean Cananin Barnes, kun se tulee paikalle, että jatka kauhean koviskohtaisi, hirveätä myllyä, kauheita tappeluja sen Johnny Lawrencen kanssa. Sitten selviää, että niillä niinku se on joku saatana huonekalukauppias ja sitten se on myynyt vahingossa jotain vitun piraattisohvia ja se luuli, että niinku ne on niinku hänen perässä sen takia. Onko se muuten mitään hyviä näitä tuttuja musiikkia siinä? Siinä. Siis mun mielestä siinä on ihan... Niin. Kyllä siinä soi mun mielestä ihan niinku sen ajan poppi. Niin. Että kyllä se niinku ihan oikeat musat on ja se tosiaan, kun se on ensimmäiseksi lähtee, katso se eka jakso vaikka. Se löytyy mun mielestä YouTubesta, löytyy ihan täysin. No, eikö se ole niin, että nämä on jotain 1,5 tunnin jaksoja? Joo. Alle puolen? Joo. Ja se, että kun se alkaa, se herää semmoista kalja tölkkimerestä, se makaa siellä sammuneena kuolavalla. Sitten kaivaa just jotain kaljajämiä. Mutta siis Cobra Kaille niin ensimmäiselle tuotantokaudelle 5 tähteä ja sitten vähän huonoinen. Siis 1, 2, 3, niin. Mä annan 5 tähteä. Ja toinen puolisko tippuu sen verran, että se tippuu 4 kokonaisuutena. Sehän kuulostaa siltä, että se on parempi sitten kuin ihan vitusti. Ensimmäinen Karate Kid. Niin, kokonaisuus ratkaisee, koska se oikeasti se tippui siihen, sanotaan näin, että viimeiset 3 kautta, kun ne alkoi ottaa teinejä liikaa huomioon, että se lähdettiin teinit oli sen jälkeen keskipisteenä, niin se sen vähän niin kuin pilasi. Eli kokonaisuutena mä annan 4 tähteä, mutta Karate Kid on mulle niin kuin ykkösleffa, niin se on niin kuin vahva 4 tähteä, niin tää on semmoinen perus 4 tähteä.
Mutta sitten hei, ettei siellä joku heti kommentoi, niin kyllä me tiedämme, että on tehty myös remake tästä, ja siinä näyttelee Jackie Chan, Mr. Miyagi, tai Mr. Who vai mitä, Who, joku tämmönen. Ja siinä näyttelee se... Jaden Smith. Joo, eli Will Smithin poika näyttelee. Ja Will Smith on itse asiassa on tuotantoportaus vahvasti mukana, että sen takia se Jaden Smith tähän valittiinkin. Mutta meillä nyt ei ole sitä, me ei katsottu sitä tähän syssyyn. Ja siis mä oon sen nähnyt joskus ja mä en nyt välttämättä jaksa sitä uudestaan katsoa. Mielestäni kerta oli ihan riittävä, ihan turha remake oli kyllä tässä. Mutta huomenna siis menemme katsomaan sitä uutta elokuvaa, eli Karate Kid Legendsia. Ja sen te näette sitten seuraavana päivänä, sitten, eli torstaina sitten sen, tai en mä tiedä koska sä tätä katselet, mutta niin kuin siitä sitten seuraavana päivänä sen Karate Kid Legends arvioon sitten. Mitä odotuksia sulla on siitä? No ainakin sen verran, että kun 1, 2, 3, 4 ne kesti kaikki vähintään tunti 50. Nyt me saatiin siedettävä pituus tälle, eli tunti 34 vai mitä siinä oli, että me saatiin ihan oikeasti toi oli jo vähän hirveetä toi 3, 4, se ei meinannut loppua millään. Joo, siis nää, niin kuin sanottu tyhjäkäyntiä, mutta toivottavasti siinä Legendsissä nyt ei ole tyhjäkäyntiä. Niin. Siinä on Jackie Chan. Siinä on Jackie Chan ja sitten toi Ralph Macchio. Eli... Macchio ja Jackie Chan, että mulla ei ole mitään odotuksia. Mä toivoisin, että se olisi niinku edes siedettävä. Eiköhän se ole. Siis niinku traileri ei nyt todellakaan niinku mitään kuuta taivaalta lupaa kyllä. Että niinku, tai traileri oikeastaan lupaa niinku ihan samaa, mitä on nähty jo monta kertaa. Mutta me menemme avoimin mielin katsomaan tämä kyseinen elokuva. Koska voi sanoa helposti, että ollaan sitä varmaan paskempaakin käyty katsomassa. Aivan taatusti. No niin, kerro sinun mielipiteesi Karate Kid 1, 2, 3, 4 elokuvista tai vaikka Cobra Khanista ja myös siitä, että Cobra Kaista, anteeksi. Ja myös siitä, oletko mennessä katsomaan Karate Kid Legendsit. Kyllä. Nyt me mennään katsomaan sitä. Yes. Jackie Chan, Jackie Chan.